Kiitokset Marjo haasteesta. Nyt me ollaan ensimmäistä kertaa sitten ilman satulaa, ilman mitään. Katsotaan miten ohjaaminen onnistuu ja tullaanko miten päin alas. Kokeilemme. Hän syö kuvaaja. Hienosti meni. Ja nyt jatkohaaste lähtee sitten kasvattajatäkille Ritva Tuomaiselle, Hedenin Millalle ja Jaukan Katjalle. Ja otetaan tempsut sinne. Alkoholia ei juo, kun ollaan autolla liikenteessä. Jos haastetta ei tule 24 tunnin kuluttua, ootte Vilille porkkanapussin velkaa ja mulle lavallisen kalikan. Näin.